Olipa kerran pieni myyränpoika nimeltä Miro, joka asui syvällä maan alla perheensä kanssa. Hänellä oli erityinen lahjakkuus, sillä vaikka hän ei nähnyt mitään, hänellä oli erittäin hyvä kuulo ja hän rakasti kuunnella metsän ääniä. Erityisesti Miro rakasti kitaran ääntä, jonka hän kuuli aina, kun metsässä käyskentelevä kettu soitti iltaisin. Minä haluan oppia soittamaan kitaraa, Miro sanoi eräänä päivänä äidille. Äiti Myyrä katsoi hymyillen poikaansa. Miro, se on ihana ajatus, mutta muista, että meillä myyrillä on pitkät kynnet, jotka auttavat meitä kaivamaan tunneleita. Ne kynnet voivat tehdä kitaran soittamisesta hankalaa. Miro tiesi tämän, mutta hänen rakkautensa musiikkiin oli niin suurta, ettei hän antanut periksi. Hän päätti yrittää. Äiti Myyrä auttoi Miroa saamaan pienen kitaran ja hän alkoi harjoitella. Ensimmäisenä iltana Miro yritti soittaa, mutta hänen pitkät kyntensä osuivat kieliin liian kovaa ja ääni oli karhea. Hän huokaisi pettyneen. Äiti, en minä pysty soittamaan oikein. Kynteni ovat tiellä, Miro sanoi surullisena. Äiti Myyrä istahti Miron viereen. Miro, meillä myyrillä on vahvat kynnet, koska me kaivamme tunneleita. Se on tärkeää meidän selviytymisellemme. Jos haluat todella oppia soittamaan kitaraa, sinun pitäisi ehkä lyhentää kynsiäsi. Mutta muista, että silloin et voi enää kaivaa tunneleita yhtä hyvin. Miro oli pulassa. Hän rakasti kitaran ääntä, mutta kaivaminen oli hänen luontonsa. Hän mietti asiaa monta päivää, kuunnellen metsän ääniä ja miettien, mikä olisi hänelle oikea valinta. Eräänä päivänä Miro päätti mennä metsään kuuntelemaan kettua, joka soitti jälleen kitaraa. Kun kettu lopetti soittamisen, Miro uskalsi lähestyä häntä. Herra kettu, Miro aloitti ujosti. Voisitteko antaa minulle neuvon? Rakastan kitaran soittoa, mutta kynteni ovat liian pitkät. Jos lyhennän ne, en voi kaivaa tunneleita kuten ennen. Kettu hymyili lempeästi. Miro, kitara on kaunis soitin, mutta kaivaminen on osa sitä, kuka sinä olet. Jos luovut kaivamisesta, se muuttaa sinua todella paljon. Mutta ehkä voit löytää tavan tehdä molempia. Miro mietti ketun sanoja ja palasi kotiin. Hän ymmärsi, että kaivaminen oli tärkeä osa hänen elämänsä ja myyrien perintöä, mutta hän ei myöskään halunnut luopua musiikista. Lopulta hän teki päätöksen. Äiti, olen päättänyt pitää kynteni pitkänä, Miro kertoi. Haluan olla hyvä kaivamaan, mutta en silti aio luopua musiikista. Ehkä en voi soittaa kitaraa perinteisesti, mutta voin kokeilla jotain muuta. Niinpä Miro alkoi etsiä tapoja tehdä musiikkia, joka ei vaatinut kynsien lyhentämistä. Hän löysi pienen puisen putken, johon hän puhalsi ja loi kauniita säveliä. Pian hän oli kehittänyt oman soittonsa, joka oli aivan erilainen, mutta silti täynnä musiikin iloa. Miro oppi, että vaikka hän ei voinut soittaa kitaraa kuten kettu, hän löysi tavan yhdistää kaksi intohimoaan, kaivamisen ja musiikin. Ja niinpä hän eli onnellisena luoden omia kappaleitaan ja ollen ylpeä siitä, että hän oli myyrä, joka osasi sekä kaivaa tunneleita että soittaa musiikkia.